Morjens! If you want to watch this video and understand what I'm talking about, you have two options. You can switch on the subtitles or you can learn Finnish language. Tässä Finnugric Machining jaksossa mä rakennan ton kopan, tuon ohjaimen hitsauspyöritintä varten valmiiksi. Siihen tulee verkkojohtoja, moottorijohtoja, sisälle tulee ajureita, virtalähdettä ja sitten se ohjauspaneeli, missä on paljon nappuloita. Mä aloitan siitä alaosasta, jonne tulee ne verkkojohdot ynnä muut, ne piuhat, jotka tulee pihalle siitä boksista. Joo, eiköhän ruveta tekemään tuota. No niin, tässä on nyt tää loota. Ja sinne pitäisi saada, sinne pitäisi saada tämä sisälle. Mä oon jo yhden reijän porannut tuonne. Ja nyt pitäisi vielä toinen porata tuohon. Niin että tässä on tämmöiset lovet. Ja niihin tulee sitten M5-pultit tuolta läpi. Siellä on prikka alla ja pultti ja sitten mutteri päälle, mahdollisesti mutteri päälle ja niin edelleen. Mä valitsin tämmöiset kuusiokolopultit sen takia, että nämä on helppo laittaa paikalleen kuusiokolo avaimella tuolta alapuolelta. Sinne ei millään muuten niinku ylety silleen nätisti, joten tää on oletettavasti se helpoin ratkaisu, jolla sen saa paikalleen niin kuin kohtuudella. No tuo reijän poraaminen tuommoiseen paikkaan on sinänsä haastavaa. Onneksi tää on muovia, että mun ei tarve ihan hirveästi jyystää. Mä olen merkinnyt tuohon reijän paikan jo valmiiksi ja mä käytän tämmöstä. Tää on tämmönen itä-saksalaista valmistetta oleva pora-istukka, joka mulla pyörii tuolla laatikon pohjilla. Tää on vähän erikoinen, siinä on 4 leukaa. No. Ja sit mä laitan sen tuohon ja pyörittelen sitä käsin siinä niin kauan aikaa, että se menee läpi. Siis se menee yllättävän nopeasti, koska tää poranterä on todella terävä. No niin, siellä on pora-istukka pystyssä porineen päivineen. Se on melkein läpi, sitä ei tarvi enää kovin paljon kieputtaa, niin se menee siitä läpi. Nyt se meni läpi. Eli nyt se on läpi asti tuolla, varmaan toiselta puolelta voi katsoa, niin se on siellä reijässä tuolla sisällä. Sisällä ehkä se näkyy. Ja nyt kun mä tätä vähän pyöritän, niin sehän ottaa ne jäysteet pois ja meillä on hyvä reikä siellä. No, nyt pitäisi sitten seuraavaksi laittaa tänne ne tuulettimet, jotka vaihtaa sitä ilmaa tämän kotelon sisällä. Nythän jos mä suljen tämän kotelon niin, että siellä ei ole mitään muita aukkoja, niin tässä käy niin, että se pyörittää vaan ilmaa sisällä ja sitten se ilma lämpenee siellä. Joten tähän tarvitaan näitä hemmetin pieniä tuulettimia. Mä laitan ne tuohon yläkulmaan. Tuohon yläkulmaan 2 kappaletta. Ja täytyy nyt sekata, että miten päin nämä pyörii, mutta näyttäisi siltä, että tämä puhaltaa tuohon suuntaan. Onkohan tässä nuoli? Siinähän on nuoli. No niin, siinä on nuoli, eli se puhaltaa tuohon suuntaan. Joten tää tulee näin päin tänne. Joo, tuolla viisi. Ja niitä tulee sinne nyt sitten 2. 2 tuohon nurkkaan. Tuohon 1 ja tuohon toinen. Ja nämä tarvii, ne tarvii reijät. Ja sen jälkeen jollain sopivalla ruuvilla nurkista kiinni. No niin, tuolla on nyt sitten merkittynä nämä reijät, ne on 25 millisiä noin. Ja siinä on myöskin ruuvin paikat.
tässä ei kyllä auta mikään muu kuin Dremelillä vetää nuo reijät auki, joten mä painelen tonne mun työpenkille ja vedän ne siellä Dremelillä auki. No niin, nyt ne reijät on sitten tuolla noin. Ja nämä vispilät menee sinne ihan kiltisti. Kiltisti ne on just sopivat niiden reikien kanssa. Nuo reijät ei todellakaan ole mitenkään nätit. Ei ollut mitenkään helppo nimittäin Dremelilläkään tehdä, että tässä joutuu kulmassa tekemään, joten mä joudun käyttämään semmoista jyrsinterää, että mä nyt vaan jyrsin ne aukot siihen. Okei, no seuraavaksi me tarvitaan tänne pohjan puolelle vähän tukilevyä tuonne. Mä oon mitannut sen aukon tuolta ja se on 100 kertaa 113. Sen kokoisen palan kun tekee, niin siihen jää vähän niin kuin milli joka puolelle tilaa ympärille. Mä en halua tehdä sitä naftia, koska sen jälkeen siinä käy helposti niin, että sitäpä se ei saakaan sinne paikalle. No niin, aletaanpa sitten leikkaamaan tätä alumiinia. Tässä on mä oon vähän laitellut tähän tämmöisen viivaimen. Tää on itse asiassa tämmönen vähän ronskimpi tapettiviivain. Ja tarkoituksena on siis jatkaa tätä, jonka mä oon tähän joskus muinoin jo tehnyt loppuun asti, niin että mä saan tämän palan irti tästä. Siinä on sitten aika lähelle, sit saa mukavan kokoisen palasen, juurikin sen 110 kertaa, mitä se nyt olikaan. Eli tuosta aloitetaan ja tässä mä käytän ihan tavallista tämmöistä sahaa. Se terä, mikä tähän on laitettu nyt, niin on tuommoinen vähän, tää on tämmönen piikikäs, toimii hyvin alumiinin kanssa. Ja tää on kunnolla kiinni tässä porapöydässä niin, että se ei karkaa mun käsistä, kun mä rupean tätä tekemään. Kaipa tähän jotain, vois laittaa jotain pientä voiteluainettakin. Onkohan se tuolla kohdalla? En mä tiedä. Tää ei nyt sinänsä voitelua kaipaisi, mutta tämä estää tuon terän nikeltymisen tuohon hemmetin räkäalumiiniin. Ja homman nimi on se, että tätä painetaan tuota viivaita vasten ja sitten vaan mennään. Tää tuppaa välillä hyppäilemään täältä. Nyt kannattaa olla pikkasen varovainen. Ja hyvinhän se menee. Ei tässä ole mitään tänne. Ja nyt se yrittää hyppäillä. Se terä tukkeutuu välillä. Nyt se on loppumillistä vähän varovasti, että saattaa nykästä. Joo. Siinä. Siinäpä se. Pala numero 1. Mutta tämän lisäksi tarvitaan toinenkin pala. Tää ei lopu tähän tää lyssi. No se ei ole tukeva. No ei se nyt tarvitse välttämättä niin kauhean tukeva ollakaan. Tässä nyt on pienestä asiasta kysymys.
se. No niin. Tässä on nyt tämä pienempi levy. Mä otin vähän purseita pois siitä reunoista. Ja no, ei se nyt ole ihan neliskulmainen. Se on vähän salmiakki. No, tää nyt kuitenkin tää levy mahtuu tänne minne se pitää ihan noin. Niin kuin se pitääkin. Se on vähän, joka suuntaan vähän löysä siellä, mikä on hyvä juttu. Ja okei. Se tulee siis sinne. No sitten tähän levyyn, kun se on tuolla takapuolella, niin tähän kiinnitetään ensinnäkin tuohon keskelle tämä. Se on se, mistä se moottoripiuha tulee pihalle. Tonne reunaan tulee sitten tämä jalkapolkimen piuha tuossa. Ja viimeksi tähän reunaan verkkoliiti. No se ei ollut viimeksi, koska nyt siihen tulee vielä 4 ruuvia, joilla se kiinnitetään tuohon. Eli 4 ruuvia kulminaa M6. Tämmöisen M6 jengan kun vetää tuohon alumiiniin, niin sillä pystyy musertamaan tuo muovin ihan helposti. Okei. Tässä on kierre. Täytyy mitata mikä kierre tuo on. Mä joudun tämän tekemään näköjään sormissa. Se tulee tuohon keskelle. Tähän ei tarvita mitään muuta kuin pyöreä reikä, mutta sitten siinä on noin kaksi kiinnitysruuvin paikkaa, jotka tulee vähän hassusti tuohon reijän sivuihin. Täytyy katsoa miten ne menee. Ja tämä on kaiken vaikein näistä. Tässä on sitten muoto ensinnäkin, se ei ole neliskulmainen ja sitä ei parane ehkä. No sen voi tehdä neliskulmaiseksi tuon muodon, mutta mä mielellään teen noin viisteet siihen niin, että se menee täsmällisesti reikäänsä. Lisäksi tässä on semmonen juttu, että tämä ei pureudu kovin paksuun levyyn. Tää pitää olla tää levy niin aika ohut mihin tää mahtuu, eli näköjään 2 milliä. Eli me joudutaan tekemään syvennys tuohon tätä varten niin, että se naksahtaa. Täällä on semmoiset naksahtavat elementit, jotka naksahtaa. Ne naksahtaa paikalleen, niin sitten se pysyy siellä. Mutta siihen tarvitaan nyt sitten kuitenkin että se saadaan ulos sieltä, niin sitten meidän täytyy tuohon muovikuoreen tehdä tämän kokoinen reikä. Ja se täytyy olla aika justiinsa, muuten se näyttää todella pahalta ja rumalta. No, ei tuo nyt niin hankala ole. Siinä on onneksi pyöreät nurkat, että kun katsoo, että mikä tuo säde on tuo, niin senhän saa jyrsimällä tehtyä aika kätevästi. Tässä on nyt tämmönen asetelma. Eli mä oon tän alumiinilevyn ruuvannut aika tiukasti kiinni tähän pöytään. Se on 4 nurkastaan kiinni. Ja tässä on sitten tämmönen piirustus, jossa on vähän mittoja. Ja sit mä oon kans piirtänyt tuohon vähän, että missä ne osaset nyt suurin piirtein on. Siitä on apua silloin, kun tätä kiinnittää tähän, että näkee, ettei niitä kiinnittymiä laita sitten niiden reikien kohdalle justiinsa. No, mä nyt mielestäni sain sen aika tukevasti tuohon kiinni. Ja tämän koko homman, tässä on nyt tämmönen, siinä on neulan kärki tuossa. Mä pystyn silmimäärin tämän kanssa aika tarkasti laittamaan sen. Tuo keskipiste, jonka mä tein tuonne, niin on aika tarkkaan keskellä. Joten mä ensimmäisenä ihan silmimäärin nämä laitoin niin, että nämä 0 on keskellä tällä kertaa. Ja myöskin tämä piirustus on nyt tehty niin, että kaikki mitat on suhteessa tuohon keskipisteeseen. Ainoa vaan, että tässä kohtaa siihen keskipisteen ei tehdä mitään muuta kuin mahdollisesti 2 millinen reikä. Ja se, mitään muuta tässä Jyrsin koneessa siihen ei tehdä. Se tehdään sorvissa tuo reikä. Mutta sitten nämä muut reijät tehdään tässä. Ja tässä on niin kun nurkkiin tulee 5 millin reijät. Ja ne jengat mä väännän niihin sitten jossain muualla. Niitä ei tässä kannata tässä Jyrsin koneessa tehdä. Ne on M6 ja se on aika kohtuullisen helppo tehdä vaikka porakoneella. Sitten tuo, johon tulee se verkkoliitin, niin siihen mä käytän tämmöistä 8 millin 2 leikkuista tappijyrsintä. Se on oikein hyvä, kun siinä on vain 2 leikkuuta, niin se toimii alumiinin kanssa oletettavasti oikein hyvin. Ja myöskin se kulman säde on, itse asiassa se on 4 milliä. Mä
No, en mä sitä millään mittaamaan pystynyt, mutta näin niin kuin silmimäärin se on sen verran. Ja mä teen sitä neliskulmasen, mä en rupea mitään viisteitä tekemään siihen. Niiden laskeminen ja tekeminen tässä käsin niin on aika, etten sanoisi mielenkiintoista puuhaa. No, ei tässä muuta. Mä laitan koneen päälle ja ruvetaan tekemään vähän reikiä ja tuon yhden reijän, johon tulee sitten se liitin, sitä jalkapoljinta varten, niin se pitää tehdä itse asiassa, kun se on aika erikoinen mitta, se on 23,5 milliä. Sitä ei kannata tehdä väljäksi sitä reikää, se liitin on hyvä olla tiukassa reijässä. Niin 23,5 milliä, eihän mulla semmoista poraa ole. Joten, tai en mä ole tarkistanut, mutta parempi, että tekee sen avartamalla sen reijän sitten. Se on, mä teen ensin siihen joku 10 millisen reijän ja siitä sitten avaritaan se. Tämmöiseen alumiiniin syntyy nopeasti. Sitä saa ottaa millin kerrallaan. Niin se menee hienosti. No niin, tästä aletaan. No niin, ekana mä poraan tonne nurkkiin noin 5 millin reijät, ne on helppo nakki. Sitten katsotaan minkälainen vauhti meillä on. Ihan jees. Nyt vaan vedetään käsi tästä läpi, niin mä rupean tähän mitenkään koneella. No, nyt ne 4 nurkkareikää on siellä. Seuraavaksi mä rupean tekemään tota. Pistetään toi nyt tolleen päälle ja mä alkaa vähän säädätä hitaammin. Alumiinit on periaatteessa tukea vauhdissa. Nyt täytyy katsoa sitten koskettaminen. Valmis se reikä. No niin, nyt tässä on sitten 12 millin poranterä ja tuohon tehdään nyt ekana 12 millin reikä. Tää on oikealla paikalla nyt tää pöytä. Ja nyt jos mä teen näin, että mä yritän laittaa tän tänne, tuonne, niin tää ei sovi. Mutta nää voi laittaa kyllä niin, että ekana laittaa tuon kiristysholkin tuonne. Sitten pujottaa terän sinne valmiiksi, niin silloin sen saa tänne aika helposti. Mielenkiintoista. Ja mä nyt käytän näitä kiristysholkkeja myös poranterien kanssa, niin ei tarvitse tehdä alkureikää. Se ei paljon vaeltele tuosta. Sitten vaan pitäisi porata siihen 12 millin reikä. Katsotaan nyt. Toi on aika hyvä vauhti. Voisin oikeastaan käyttää automaattisyöttöä tässä. Ja onkin sopivasti reikä alla, niin ettei ole ihan... Sitten tää rokolia mä laitan tähän poranterään niin tänne varteen. Siitä se pikkuhiljaa valuu tuonne, missä sitä tarvitaan. No. Sitten vaan pöytään syötetään ylöspäin. Jumalista. Varsinaisia. Eli tää reikä on nyt tällä hetkellä 20 millinen täällä. Ja mä oon ottanut 0,5 millin siivuja halkasijasta, koska tää alumiini on sellaista räkää, että se ei suostu niinku yhteistyöhön millään muulla. Jos vähänkään enemmän yrität ottaa, niin se vaan läträä itsensä joka puolelle. Eli nyt sitten tässä seuraava 0,5 milliä halkasijasta. Eli 1, 2,
3, 4 ja 50 tuossa. Ja tää on yllättävän tarkka aparaatti noin niin kuin toimimaan. Et se antaa ihan mä en tiedä, onko tää rokooli hyvä leikkuudesta. Täällä ainakin se menee hienosti lattialle. Ja neula muuttuu yhä vaan kierrommaksi. Pysys nyt siinä. Okei. Tämä on konesyötävät ja syöttävät. Mä en jaksa vääntää tätä. Välillä katsoo, että siellä on tilaa pyöriä. Nyt se on 20,5. Aina silloin tällöin kuitenkin mä epäilen tätä, vaikka se on kyllä osoittautunut olevan erittäin tarkka tämä aparaatti. Ja tää tekee tämmöisiä ihmeellisiä laskuja. No kyllä se on 20,5. Se mitä tuolla pystyy mittaamaan. Tämän pitäisi olla nyt 23 ja 5. Se on 100 tarkkuudella siitä. Ja nyt me tarvitaan vielä tähän. Tää oli siis varmaan kannattaa vähän jättää jotakin varaa tähän, ettei nyt tee ihan älyttömän tarkkaa tästä. Tää on jotakin 65. Mä tein sitä 75. Sen jälkeen siellä on vähän väliä. Eli 0,25 lisää tähän vielä. 10, 25. No, tämän pitäisi olla nyt viimeinen leikku ja tämän jälkeen tämän luojan kiitos saa myöskin ilmeisesti ottaa pois tästä jyrsimästä tämän räkäalumiin. Ja siellä on aivan hirveä purse tuolla pohjalla. Häiritä sitä pintaa, niin otetaan vähän terää sisään ennen kuin hissataan se ylös sieltä. Nyt meillä pitäisi olla hemmetin hieno saa nähdä, mahtuuko se siihen. Sen pitäisi mennä siihen ihan mukavasti nyt. Tämän. No kyllä se siihen menee. Se on vaan aika nafti. Mutta niinhän mä se halusin olevankin. Ja sit siellä on purseita. Okei. Nyt mä otan irti tästä ja siivoilen kaiken maailman purseita siitä. Nyt sitten porataan reikä tuohon keskelle. Mä tämän keskitin
siis sillä kylmällä kärjellä, kuolleella kärjellä ja se kärki oli tuolla ja sitten pylkässä oli elävä kärki ja kyllä te tiedätte sen systeemi. Ja nyt tää seuraavaksi tuohon pitäisi saada, hetkinen, tuossa on tämä, kuinka ollakaan täältä löytyy tää jenka, eli M20 kertaa 1,5. Tää suosittelee 18,5 millistä reikää siihen. No joo, tehdään 18,5 millinen reikä. Mulla ei oo 18,5 millistä poraa, mutta taitaa löytyy 18 millinen ja sitten, mut en mä tiedä uskallanko mä niinkään paljon. Mä taidan vetää 17 millisellä ja sitten vedetään loput avartamalla. Eli ekana tästä niin porataan, tää on vissiin 6 millinen pora. Suojalasit olisi hyvä olla varmaan. Jep. Tää käyttäytyy täsmälleen samalla tavalla. Ai vittu, tää on kauheeta saissee tää tavara. Just, siellä on. Otetaan terä sinne. Vähän pienemmät kierrokset, tässä ei kyllä niin paljon. Tuntuu kyllä, että tää on niinku ihan sama millä kierroksella tätä vetää. Tää tekee yhtä samaa paskaa. Rokolia. En mä tiedä ottaako tää rokolikaan mihinkään, tää vaan. No, katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Joo. Tää on aivan hirveetä salissa. Tehdään sitten joku. Saa nähdä miten kiertyy haluteks. No. Anneta se ei kauheasti vastusta. No nyt ne ei tarttunut ne lastut siihen. No jotain positiivista. Eli nyt vaan tänne. Ja tää oli siis 1,5, joten 6 on 1,5 jaollinen, joten mä voin kytkeä irti tän. Jaha, no joo, okei, onhan siellä. Nyt katsotaan sitten kierrekammalla, että mahtaako se olla lähelläkään sitä, mitä sen pitäisi olla. Vielä kerran. Kyllähän mä sen jo tarkistin tuossa silleen, että se liikkuu olevina oikein määrä, mutta tää on ainoa realistinen tapa. Hetkinen, ei me 2, kun 1,5 se piti olla, eikö vaan? Tuo. Ja kyllä se on niin 1,5 kuolee ja voi. Okei. Nyt annetaan mennä. Vittu minkälainen. Se teki tommosen lastun niinku tuohon terän päälle. Otetaan 0,5 milli siivu sieltä. Otetaan uudelleen 0,5 millin lastu. Aivan hirveän näköinen toi kierre. Mä en tiedä minkälainen terä tämmöiseen alumiiniin puree.
Aivan hirveän näköinen koko kierre. Vähän se on tiukka, mutta kyllä se sinne menee, kun purseet on poistettu, niin varmasti menee. Ja hyvä, että on tiukka. Yes. Nyt mä harpon ne kaiken päällimmäiset. Katsotaan, jos mä saan tän koskettaa, mutta ihan joo. Sain. Mä vedän tän käsiin. Joo. Mä tulin. Jep, tää auto. Ja sitten otetaan toi purse pois tosta reunasta. Se oli kauheeta. Kuinka lailla. Noin. Aika hyvin lähti. No niin, tässä on nyt tämä levy ja mä poistin purseet siitä. Tää nyt toimii itse asiassa oikein hyvin. Eli tää on tää vedonpoistaja, joka tulee tuohon keskelle. Se toimii hienosti silloin kun se toimii näköjään. Menee siihen ihan kiltisti. Tuo menee, nämä nurkkien pyöristykset on täsmälleen oikein. Eli siellä ei näy isoja rakoja missään ja samoin tämä sitten menee tuohon erittäin naftisti. Se on tiukka siinä, mikä on hyvä. Nyt seuraavaksi sitten laitetaanpa noin pois. Nyt seuraavaksi sitten yksi pikku juttu. Eli mä tässä tein sellaisen homman, että tuossa on se sama 2-millinen reikä, mikä mä laitoin tuohon. Ja mä käytin sitä että mä sain tän oikealle paikalle tuohon niin, että mä sain noin ruuvit paikalleen. No nyt seuraava homma pitäisi saada nämä samat aukot tuohon. Ja tätä ei saa millään jyrsimään sillä lailla tukevasti kiinni, ettei se siellä heiluisi, joten tää täytyy nyt sitten, se mihin mä päädyin on se, että laitetaan nämä ruuvit ensinnäkin paikallaan tuossa ja laitetaan se nyt tälle puolelle. Se ei tule tälle puolelle, tää laitos, se tulee toiselle puolelle vallan, noin, siinä on. Ja sitten piirretään ne paikat tuonne. Eli tuosta vaan noin. Ja tästä tulee mielenkiintoinen dremeli homma, että tää on niin mukavaa työstettävää tää materiaali dremelillä, että no ei ole mikään iso juttu. No niin, nyt on reijät siinä. Ja joo, mä saan nähdä. Eli tää on nyt siis ihan eka operaatio, että tämä laitetaan tähän kiinni. Ja sitten kun se tulee tuonne takapuolelle, niin se pitäisi nätisti mennä tuohon aukkoon. Onkohan tällä mitään väliä, miten päin tää laitetaan? No, se nähdään erittäin pian. Mä mielellään laitan sen noin päin. Naksahti tuo puoli. Hyvä. Ja sekin puoli naksahti. Se on siinä. Se ei tule siitä ulos muuta kuin väkivalloin. Okei. Sitten. Katsotaan. Joo. Tää oli remelillä, kun tuota teki, niin siitä tulee semmoista hemmetin pölyä. Että se ei ole hyvä tosika.
sähköisiä muovihiutaleita, joita on sitten joka paikassa. No. Katsotaan nyt. Tää on oikeastaan aika jännä juttu, että mahtaako se siitä? Kyllä se siihen toi. Hyvä. Mielestäni jopa varsin hyvä. Joo. Eli tää on ihan loistava. No niin. Nythän siitä tuli hyvä. Joo. Sen olisi voinut tuolla tussilla vetää sisäpuolelta vielä mustaksi tuon aukon. Niin sitten ei olisi edes huomannut, että siinä on mitään, mutta ei se nytkään mikään paha kyllä tuo ole. Ihan hyvä. No seuraavaksi sitten tämä. No nämä oli helppoja tapauksia. Tää on vähän pyöreä vaan. Ainoa, että sitä joutuu vähän varmaan jakoavaimella vetää. Joo, on tää vähän tiukka. Se on hyvä, että on. Siinä on. Varmasti pysyy. Yes. Ja sitten tää viimeinen. Tää on pikkasen monimutkaisempi juttu. Tässä joutuu poran pari reikää. Eli tää on etupuoli ja nyt täytyy miettiä, että kummalle puolelle, jos mä laitan tuonne takapuolelle, niin kukaan ei osaa painaa sitä. Eli nyt tälle puolelle. Ja yritetään laittaa se suunnilleen suoraan siihen. No, olisiko se siinä? No ei, se on vinos. No nyt se on suorassa. Sitten seuraavaksi mulla on tämmösiä. Spaks. Näissä on torksi tuolla tuo kanta ja tää on tämmönen hyvin terävä ruuvi ja nyt on tarkoitus, että mä tuohon poraan alkureijän. Paljonkohan tuo alkureijän pitäisi olla? Mitataan tuolta sisäpuolelta sitä vähän. 2 milliä. 2 milliä, no. Katsotaan meneekö se 2 millillä. Jos mä laitan 2,5 milliä. Ei kyllä mä laitan, ei kun tää syrjäyttää metallia. Se on oltava 2,5 milliä. Jos tekee täsmälleen tuon sisäuran kokoisen siitä, niin se nikeltyy kiinni, koska se, kun noi puree sinne alumiiniin, niin se alumiini turpoo niin kuin sisäänpäin. Eli sen takia 2,5 millinen reikä. Et se ei nyt sitten, eli 2,5 milliä tuossa. Ja tää on helppo homma. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Porataan vaan käsiporalla siihen 2,5 millin reikä. Ja tietysti näitä poria ei kannata hirveästi pudotella. No. Näissä on aina pienissä poranterissä tämä ongelma, että ne ei tuppaa menee. Okei. Sitten vaan tuosta. No poraan nyt siihen alumiiniin sieltä. Oi hitsi, tää on kyllä oikein varsinainen. Missä se nyt on? No joo, nyt on sitkeitä kamaa.
Onhan se tietysti 5 milliä paksu. No nyt on kerrankin hyötyä siitä, että se alumiini tulee sieltä tommosena pötköön. Se pitäisi kohta olla läpi. Mä voin varmaan ottaa tuon pois siitä, että mä vahingossa poraan tätä. Noniin. Se on siellä. Sitten laitetaan sitä nyt siihen taas uudelleen. Ja tää oli siis Torx. Sitä helkkarista mä löydän tämmösen Torx-avaimen. Hetki. Okei, se löytyikin yllättävän helposti. No niin, tämän pitäisi nyt mennä tuonne ihan helpolla. Mä en vielä kierrä sitä kunnolla kiinni. Joo, se menee hyvin. Eli nyt mä poraan ton toisen reiän, kun tää on nyt paikallaan. Sitä ei parane. Se muuten liikkuu helposti niin, että nyt tehdään tää toinen reikä. Noin. No sehän meni saman tien. Tässä vois käyttää M3 pultteja, ruuveja, mutta mun mielestä nämä on paremmat jossain mielessä, ne on helpommat ainakin. Ja tähän vois, tietysti jos oikein hipistelee rupee, niin tehdä M3 kierteen tuohon. No mene nyt. Noniin. Täällä on hienot purseet takana. No, ne on nyt siellä sitten. Tää oli tässä. Nyt kun se laitetaan näillä kiinni, niin se varmasti kyllä pysyy siinä. Joo, eli näissä tämmöisissä, jotka syrjäyttää metallia, niin kuin tämä, niin se pitää se reijän olla, se ei saa olla ihan täsmälleen tuon keskiosan kokoinen, vaan mielellään vähän isompi, niin että sillä alumiinilla on tilaa turvata sinne. Muuten tää nikeltyy kesken kaiken. Joo, ja tää on oikeasti tosi hyvän oloinen. Nyt tää rupesi jo kiristyä huomattavasti. Saa nähdä meneekö. Niin tässä mielessä tää läskialumiini on varmaan aika hyvä, että ja takuulla ovat kiinni. No niin, siinä on. Tässä tää nyt sitten on ja siellä on vähän tavaraakin jo sisällä. Mä laitoin sinne nuo, ensinnäkin mitä me tehtiin, me laitettiin nämä ja siitä tuli aika hemmetin hyvä. Se näyttää ihan asialliselta, siinä ei ole mitään niinku lohmitun näköisiä reikiä tai mitään. Tässä ei ylipäätään nyt ole mitään ylimääräisiä reikiä missään. Siitä se on hyvä juttu. Sitten noi tuulettimet meni ihan kiltisti paikalleen tuonne, ei ollut mitään ongelmaa. 2 millin reikä, 1,5 millin reikä. Tää on vaan 2 milliä paksua tää materiaali, niin sehän noi ruuvit menee jopa 1,5 millin reikään ihan kiltisti. Tän itse ajurin laittaminen tänne oli pikkasen hankala, kun ne pitää, täällä on toisella puolella täällä sisällä kuusiokolo ruuvi ja
sehän ei sitten sinne ei sopinutkaan yllättäen kuusijoukolo avain. Josta syystä mä jouduin vähän smirkelöimään sitä avainta niin, että se toimii. Nyt mulla on yksi semmonen, missä on vähän lyhyempi, jolla ne sitten mä laitoin. Ja ihan ne meni sinne paikalleen. No, tää on toistaiseksi tää jakso tulee vähän turhan pitkäksi, jos mä teen sen kannen nyt. Tehdään se kansi seuraavassa jaksossa. Ja no niin, siis seuraavassa jaksossa tehdään se kansi, laitetaan siihen kaikki kytkimet. Mä en todellakaan odota innolla sen materiaalin poraamista. Siihen tulee useampi reikä tarkalle paikalle ja mä inhoon sitä jo etukäteen alumiinia. Ja täytyy kokeilla jotain muuta leikkuun nestettä. Mahdollisesti Tenu saattaisi toimia. No, eipä muuta kuin hei hei!